metsästä. Pitää vain osaa etsiä oikeista paikoista. Sun uumastas humallun, mä tahdon olla kanssas sun. Mä tahdon kanssas viettää tämän yön. Mä en tiedä, mut se sopii mulle. Miksi naiset rakastuu rentuihin? Ei mä en tiedä, mut se sopii mulle. Muusikoita, räppäreitä, tatuoituja kaljupäitä. Miksi naiset rakastuu rentuihin? No kerro siitä. Liisoi, lindoi, iinoi, niinoi. Luuleks mä eteen, leuka pystyy, kapuloita rattaisiin, et tuntuu rystyy. Täs hurrikaanin meres, ei tunnu missään toi hurrikaani edes. Kohti uusia voitoksi kääntää, mä pystyn kaiken voitoksi vääntää. Ei pysty muuttaa paskaks kaiken niin koske, kun se lyö anna toisen koske. Oppan Gangnam Style.